No niin, se on Rapasify. Tänään siis ei pelatakaan yhtään mitään, vaan meillä on tää vanha kunnon legendaarinen Kanelihaaste. Pitäis nyt kerran elämässään kokeilla, ei tullut vielä testattu. Täällä on kans vettä. Ja Kulho, Samu Varta, Samu eka kerta. Mä oon kokeillut yksin. No ne, pitää saada tää alas. Vittu, mulla on vielä kuiva suu, niin ei helvetti. Mutta eikö aloiteta? Mä en oo valmis. No niin. Nyt. Ai vittu mun kieli. Onko kylmä kuosa? Tää on ihan perse. Ai hyvä on. Onko ykkö kylmä kuosa? Herra. Kato. Joo. Nyt joku siis paskaa sen. Sinne meni. Vittu saatana. Ei vittu. No niin. Hyvin! Never again. Kanelihaaste. Musta tuntuu, että mä voitin. No niin. Hyi helvetti, hyi saatana. Hyi vittu, ei enää ikinä. Ei helvetti. Helposti meni. No joo, tosi helposti meni. Sinne jää semmonen myötä. Joo, se oli sellainen kanelihaaste. Joo. Molemmat suoriut. Melkein. No, muistakaa tykkäillä ja subatkaa. Saa kommentoida. Kommentoikaa mikä haaste me tehdään seuraavaksi. Joo, voidaan tosiaan tehdä. Tuo on Rapasify.